Sefki Kuts, nyt on PK35 Vantaa vuoden ensimmäiset treenit takan. Niin milläs meidän joukkue palastakas tosi toimii? Ihan hyvät. Että totta kai tuosta oli aika rikkinäistä meininkiä, että tai hajonaista, että sitten porukka hajoi muutama ryhmä. Että siinä tietysti jatki, jotka on tullut muutama matkustanut eilen, muutama pari päivää ja niin, jotka on ollut täällä, että se on vähän muutama vielä tulossa. Mutta muuten erittäin hyvä ja totta kai pitkä talvikausi tuosta edessä, niin se on tärkeää nyt päästä vähän niin kuin liikkumaan, päästä vähän tuntumaan tähän sisään niin kuin fiilistä ja ilmaa ja kaikkea. Ihan erittäin hyvä. Millä tavalla tämä harjoituskausi etenee tästä seuraavien viikkojen aikana kohti niitä liikkopin pelejä? No itse asiassa tämä on vähän alkanut vähän ehkä liian aikaisin. Että kyllä niin kuin suunnitelma oli ihan jopa kuukauden niin kuin päästä vasta aloittaa. Mutta kun tämä liigakappit alkaa niin ajoissa, niin on pakko tulla vähän ajoissa. Ja totta kai se on tärkeää, että pelit alkaa ehkä vähän liian nopeasti, mutta päivä kerrallaan. Ja kyllä tämä niin aika verrattuna viime kaudella tämä on paljon niin kuin parempi ja helpompi niin kuin alkoi. Et meillä on jo nyt 15-16 runkopelaaja mukana ja varmasti tuosta ajan myötä tulee lisää niitä. Mutta tässä vaiheessa on erittäin tyytyväinen. Nyt valmistaan tosiaan uuteen sarjaan, Veikkausliigaan. Se varmaan tuo uutta intoa tähän talvikauteen. Totta kai. Että kyllähän niin sitä on ihan eri meininki. Ja okei, nyt tämä alkoi vähän samaa kuin viime vuonna. Mutta sitten nämä pelit kun alkaa, sit se vasta huomaa, että on eri sarja ja eri pelejä. Ja kyllä niin huomaa jo, että on ollut aika paljon kiinnostusta jo heti viime kauden jälkeen. Että se nousun jälkeen on ollut ihan eri niin kuin meininki. Ja kun sanoin, niin päivä kerrallaan ja pitkä kausi edessä, mutta erittäin mielenkiintoinen kausi tulossa.